lähdettiin tämmöiselle muutaman päivän minilomalle käymään tuolla Kuninkaanlähteen SF-Karavan leirintäalueella. Ja se onkin palkittu viime vuonna vuoden leirintäalueena, joten varmaan puitteet on kohdillaan ja varmasti mukava viikonloppu tulossa. Saatiin leiri kasaan ja vähän tuossa evästäkin syötiin ja nyt olisi sitten tarkoitus käydä katsomassa tuota lähdettä, joka on tuossa leirintäalueen vieressä, josta sitten vesi tulee tänne koko leirintäalueelle. Tuosta lähteestä tulee 12 000 kuutiota vettä vuorokaudessa. Tämä vesi riittäisi noin 60 000 ihmisen tarpeisiin, eli aika merkittävä lähde. Tuossa on tommonen vanha Kuninkaan torppa. Nyt otetaan kisa ja katsotaan kuka on mestari. Kisa on tiukka ja väylät haastavia. Ei tiedä yhtään vielä miten käy. Jännitetään nyt, että kumpi voitti. Se on varmaan yllätys. Mä en tiedä menikö mulla vahingossa toi väärinpäin toi numero. Joo. Kyllä siinä nyt niin kävi, että 9 pisteen turvin minä voitin. Mun pitää aina jättää semmonen pikkunen tuntuma sulle, ettei ei mene reissu pilalle. Nyt lähdetään autolle syömään ja ottamaan rennosti ja katsotaan sitten mitä tuossa vähän illemmalla keksitään. Nyt on hyvä meininki, kun sai vähän tuossa lepäiltyä ja sitten kahvit keittelin tässä. Pääsee semmoiseen rentoon leiritunnelmaan. Lapset meni uimaan, mutta me ei kyllä tällä kertaa vielä tänään ainakaan, että saa nähdä huomenna, jos vasta kokeilisi. Hyvä uima-allas täällä kyllä on iso ja on liukumäkeä ja kaikkea. Minikolppia ja tennistä. Onko kaikki testattu? Tuolla on lentopalloa ja sulkapalloa. Ai sellaisetkin on vielä. Ja koripalloa. Ei ole ihan kaikki vielä testattu. Ja frisbeet on tuolla mestassa. Joo, no riittää vielä ensi kesällekin nyt sitten tekemistä. Nyt lähdetään paistamaan makkarat tuonne Kodalle. Siitä se nimi, että kun se kuningas meni tästä tietä ja se oli pysähtynyt tuolla lähteelle, niin siitä tuli se nimi. Mukava oli paistella makkarat tuossa Kodalle. Nyt alkaa kello ole aika paljon, että mennään iltatoimille ja sitten vaan nukkuu ja huomista päivää kohti. Tänään näyttää, että on tosi nättipäivä tulossa ja täytyy sanoa, että täällä sai kyllä tosi hyvin nukuttaa. Täällä on todella hiljasta ja rauhallista yöllä, kun täällä ei ole mitään sellaista ravintolaa, joka on yömyöhään auki.
Nyt voitaisiin käydä nopeasti katsomaan tää leirintäalueen palvelut läpi, että mekään ei ole vielä joka kolkassa käyty ja kaikkia paikkoja nähty. Eli ensimmäisenä löytyy vastaanotto, kioski, grillauspaikka, tanssilava kautta pelikenttä, 18-reikäinen minigolf, tenniskenttä, polkuautoja, trampoliini, nuorten nurkka, josta löytyy muun muassa 2 PlayStation 4, biljardi ja ilmakiekko, vessoja, tilaussauna, Kemsan tyhjennys, astianpesupaikka, lasten leikkipuisto, naisten sauna, miesten sauna, uima-allas, toinen uima-allas, vesiliukumäki, grillauspaikka, lentopallokenttä, joku muu pelikenttä ja jossakin pitäisi olla vielä frisbeegolfkenttä. Uusi huoltorakennus, josta löytyy Kemsan tyhjennyspaikka, suihkut, siistit vessat, tiskipaikat, keittiötilat ruoanlaittoa varten, ruokailutilat ja televisiokin löytyy täältä. Koirienpesupaikka, ajokaivo, loistava tämmönen itsepalvelusauna, jonka voi lämmittää kuka haluaa, milloin haluaa. Ja tuossa vieressä on tämmönen ulkosuihku, missä voi käydä, tai sitten voi käydä tuossa suihkussa. Eli kyllä täällä ainakin niinku puitteet on kohdillaan, että siitä ei kyllä jää kiinni, että onko onnistunut reissu. Nyt on pääpiirtein käyty alueen läpi ja seuraavaksi meinattiin käydä vähän reippailemassa noita polkuja pitkin tuolla metsässä. Nyt kyllä lämmittää tuo aurinko jo niin mukavasti, että jokohan sitä tänään tarkenisi mennä tuonne. Tämä reitti, mikä nyt tässä mennään, niin on tarinapolku, eli sieltä ilmeisesti löytyy semmoisia kylttejä sitten, missä kerrotaan alueen historiasta ja kaikenlaisia tarinoita. On muuten mukava maasto kävellä tämmönen. Tulee mieleen vähän lapsuusajat, kun siinä missä lapsena asuttiin, niin siinä lähellä oli tämmöistä tämän tyylisiä polkuja ja niitä sitten polkupyörällä ajeltiin siellä metsissä. Yritetään löytää tässä matkan varrella yksi geokätke. Takana yläkulmassa. Vinkki. Ei me nyt sitä löydetty. Liekko kokemattomuutta? Jatketaan tarinapolkua. No siellä on viimeinen. Täällä on vuokrattavana pari maastopyörää, jolle sitten voi käydä ajelemassa näitä polkuja pitkin. Ja täällä kuulemma menee noita reittejä ihan Tampereelle asti, joten ei varmaan lopu kesken. Polut näytti olevan semmosia, että siellä kyllä aloittelijakin pystyy ihan hyvin ajelemaan, että ei ole liian vaikean näköistä. Just tommoinen. Legenda on palannut. Mukavasti lämmittää aurinko. Sattui tämmönen hyvä hetki, ettei ollutkaan ketään tällä saunaosastolla, niin piti tulla kurkistaa kameran kanssa. Täällä on semmoinen hyvä puoli, kun tässä on tää uima-allas, niin tässä on saunat oliko 10-8 asti koko ajan auki. Eli on miehille ja naisille oma puoli, että saunaan pääsee oikeastaan milloin vaan täällä, että tosi hyvä juttu. Käyty uimassa ja saunassa ja vaikka vesi oli vähän viileitä minun makuun, niin tuli nyt kuitenkin käytyä siinä. Ihan piristävä kokemus. Nyt tässä ei oikeastaan enää ole tälle illalle mitään sen kummempia suunnitelmia muuta kuin, että otetaan nyt tässä rennosti ja huomenna sitten lähdetäänkin ajelemaan kotia kohti. Tuo on ollut mukava viikonloppu.
Tämä leirintäalue oli kyllä kokonaisuutena erittäin positiivinen kokemus, eikä ole kyllä mitään pahaa sanottavaa tästä, että varmasti tullaan vielä toisenkin kerran käymään täällä. Kaikki hyvä loppuu aikana ja nyt sitten vaan lähdetään ajelemaan kotia kohti.